Kristiinan kaupunki Etelä-Pohjanmaan ja Satakunnan rajamailla on monen suomalaisen eri kulttuurimuodon kohtauspaikka. Eteläpohjalaisuus, satakuntalaisuus ja ennen kaikkea ruotsin ja suomen kielet kohtaavat täällä. Kaupunki on idyllinen ja etenkin kesällä se hakee vertaistaan. Meri, vanhat rakennukset, kaikkialta huokuva historiallisuus ja runsas kesänviettäjien määrä tekevät Kristiinan kaupungista unohtumattoman kesäparatiisin. Vaikka kaupunki elääkin nykyisin suomalaisen pikkukaupungin idylliä, on se historiansa alussa ollut varsin tärkeä paikka. Pietari Brahe perusti Kristiinan kaupungin vuonna 1649 ja alussa kaupungissa asui vain muutamia satoja ihmisiä ja pääelinkeinon muodostivat kauppa ja merenkulku. Ne saavuttivat nousukautensa vuonna 1792, jolloin kaupungille myönnettiin tapulikaupungin oikeudet ja väkimäärä lisääntyi porvariston ja lähiseudun käsityöläisten muuton myötä ollen jo 1200 henkeä. Asukasluvun kasvu jatkui ja se saavutti 20-luvulla enimmillään 5000 asukkaan rajan. Höyryalusten aikakaudella kehitys kuitenkin pysähtyi eikä edes vuonna 1912 rakennettu rautatie sitä piristänyt. Hiljaiseloa kesti aina 70-luvulle saakka, jolloin kuntaliitokset ja uusi teollisuus käänsivät kehityksen suunnan ja myös maastamuutto Ruotsiin pysähtyi. Nykyisen muotonsa kaupunki sai vuonna 1973, jolloin Lappvärti, Siipy ja Tiukka liitettiin siihen ja asukasluku on nyt 9000. Laivanrakennus, käsityöläisyys ja muut ovat saaneet väistyä puujalostuksen, kenkä- ja tekstiiliteollisuuden sekä huippuunsa viedyn perunanviljelyn tieltä. Kristiinan kaupunki on myös voimakas alueensa palvelujen keskus. Ruotsin kieli hallitsee kuultua puhetta ja näissä maisemissa ajettiin kauden toinen miljoonaralli Kristiinan seudun UA:n isännöimänä. Sundströmi, Lindholmi, Vierimaa, Lampi, Miettinen, Saarenpää. Näin alkoi kilpailu ja perjantaina iltapäivällä suoritettiin nimenhuuto ja kokenut kilpailujohtaja Jorma Tasanko otti joukon isälliseen hoivaansa kertoen pelin hengen, mitenkä täällä Kristiinan kaupungissa toimitaan. Iltapäivä vietettiin reitillä nuottien parissa ja perjantai-illalla pyyhkäistiin tuttuun tyyliin kultakisa, jossa autoslaalomin kautta ratkottiin jälleen kuljettajien ajotaitoa ja auton käsittelyn näppäryyttä. Lasse Lampi sai kunnian aloittaa Kristiinan pujottelut. Hänhän oli nopein Rovaniemellä sarjakauden avauksessa ja käsitteli silloin autoaan autoslalomissa kaikkein taitavimmin. Katsastusaseman pihamaalle laadittu rata oli varsin kimurantti ja kysyi kuljettajilta todella näppäryyttä ja taitoa käsitellä autoa keilojen välissä. Jokainen kaatunut keila aiheutti tietyn virhepistemäärän kasvun ja lopussa vielä jarrutettiin tällaiseen porttiin ja mikäli etukeila kaatui, tuli siitäkin vielä sakkoa. Kanssakilpailijat seurasivat tarkkana toisten otteita ja otteita oli monen näköisiä. Yleensä ottaen kuitenkin ralliautoilijat tuntuvat olevan myöskin melkoisia taitoajajia. Auton käsittelytaito on hyvää luokkaa. Erittäin kaunis perjantai-ilta kokosi myöskin yleisöä runsaasti Kristiinan kaupungin katsastusasemalle ja tässä Saku Vierimaa antaa ajotaidostaan näytettä ja suorittaa hurjan jarrutuksen tuonne pysäytysportille. Perheen pienimpiä tilanne hieman tuppasi jännittämään ja tässä sitten tulokset: Petri Viitala, Jouko Puhakka ja Ari Könönen eli miljoonasarjan kuljettajat sieltä nuorimmasta päästä valtasivat tällä kertaa 3 kärkisijaa ja pääsivät osakekantaan. Lauantai oli sitten jo kaunis ja keräsi katsojia runsaasti 3 erikoiskokeelle. Valvoja Pertti Kärhän mukaan katsojia täällä Kristiinan kaupungissa oli erittäin paljon ja Pekka Kanerva ovissa numero 47 oli onnekkain lähtöjärjestyksen arvonnassa ja matkusti numerolla 1 erikoisko ykkösellä Rainer Gustafsson kartturina. Nelivetoinen Sierra hyppäsi siististi, kun Pekka Kanerva, joka on koko alkukauden ollut kovin epäonninen miljoonarallissa ja muissakin ajamissaan kilpailuissa,
pääsi vihdoin viimein hyvään vetoon ja hänen kaunis Fordinsa toimi myöskin erinomaisesti. Antero Laine ajoi Rovaniemellä EK1 miljoonarallin avauksessa pohjaajan, jonka jälkeen auton moottori petti ja Antero lähti jahtaamaan revanssia ja ajoikin tällä erikoiskokeella hyvin, vaikka nämä hypyt ovat päättyä surkeasti. Laine on mennä syöksyä ojaan, 4.26 aika ja erikoiskokeen 4. nopein. Risto Virtanen totuttuun tyyliin rautaisena kartanlukijana. Ari Mökkönen, hurja mies sieltä Mikkelistä, Arto Kapanen nuottipuolella olivat Audilla hyvässä vedossa ja ajo maistui alusta asti. Ari Mökkönen ajaa ovissa numero 32, mutta veti 3. lähtöpaikan itselleen Kristiinaan. Aika 4.29 edellyttää 8. sijaa avaus erikoiskokeella. Ja näin vauhdikkaasti Mikkelimies Finnish Junior rallitiimin jäsen Audillaan liikkuu. Raido Ryyttel ja Toni Vun, eestiläiskaksikko N-ryhmän viritteisellä Toyotallaan ajavat erikoisella numerolla 620. Joka tapauksessa hyvä lähtöjärjestyspaikka eli 4. ja N-ryhmän Toyota hyppää oikein siististi tässä pahassa hyppyripaikassa, jossa tapahtumia ei toden tottakaan tullut puuttu. 4.52 aika edellytti erikoiskokeen 37. sijaan. Kari Kivenne on riihimäkeläiskuljettaja, aina hyvän tuulinen. Kari Kiventeestä näkyy ulospäin, että hän varmasti hymyilee 90% elämästään. Kaveri on todella miellyttävä ja erittäin kova kuljettaja. Risto Nisula, liikenneopettaja kartanlukijanaan. Kari Kivenne ajoi tälläkin erikoiskokeella mainiosti Audi Coupe Quattro A-ryhmän vireisenä alla 18 sija ajalla 4.38. Mikko Kalliomaa edelleen N-ryhmäläisellä A-ryhmäläisten seassa miljoonarallin tyyliin. Tässä sarjassahan ei erikseen ryhmäjakoa ole, vaan kaikki ajavat A-ryhmässä riippumatta minkä vireinen auto on. Ja Hockey Driversien Pekka Huolman tällä kertaa kartanlukijana Mikko Kalliomaalla, joka ajoi hyvin 20. tällä erikoiskokeella aika 4.39 ja Raido Ryyttelin tapaan N-ryhmän vireisellä Toyotalla. Ilari Opas, Tapani Lehtosalo ja Audi Coupe Quattro, jota monet katsojat pitävät yhtenä tämän sarjan siisteimmistä autoista, olivat hyvässä ajovireessä, mutta vauhti jossain hieman puutui ja 30. oli vasta sija, aika 4.45. Avauskaudella miljoonarallissa Ilari Oppaasta tuli varmasti yksi tämän sarjan kuuluisimpia kilpailijoita, kun hän Laihian osakilpailussa kaatoi komeasti Audinsa. Make Kauppila ja Erkki Leponiemi Ylöjärven miehiä ja Ruotsista hankittu Audi Coupe Quattro alla Martin Eriksson, Mikael Erikssonin veli on tämän auton omistaja, jolta Markku Kauppila on ajoneuvonsa vuokrannut ja todella komeasti nousee nokka kohti taivasta. Siinä varmasti Kauppilalla ei muutamiin sekunteihin tietä näkynyt lainkaan. 4.40 ajalla 24. Joni Sanjääs oli paikkakunnan omana miehenä matkassa. Erittäin kokenut Timo Hantunen kartanlukijanaan numerolla 44. Ja Joni Sanjääsillä oli hirmuiset suorituspaineet ja hypyt aivan fantastiset tällä ensimmäisellä hyppypaikalla. 4.34 oikeutti Joni-pojan 11. Mies on muuten ammatiltaan sekä perunanviljelijä että autokatsastusmies. Ja sitten Jari Länsisaari ja Jaakko Saari autolla, jolla Esa Saarenpää voitti vuonna 1988 rallin Essen pronssia ja tutustumme autoon hieman tarkemmin. Etelä-Pohjanmaan urheiluautoilijoita edustavat rallikuljettajat Jari Länsisaari ja Jaakko Saari tuosta Seinäjoen kaupungista 100 kilometriä täältä Kristiinan kaupungista pohjoiseen. Te olette autourheilun harrastajia ilmeisesti oikein sanan varsinaisessa merkityksessä. Mistä into tähän lajiin? No kun ei pysty juokseen kovaa, eikä osaa heittää keihästä eikä hiihtää, niin autoilu on tosi hyvä muoto siihen ja se on urheilua siinä missä muukin laji. Kuinka kauan olet harrastanut autourheilua?
Mä oon rallia nyt 3 vuotta kaiken kaikkiaan. Joka miesluokkaa sitä ennen 2 vuotta. Mitäs Jaakko Saari kartalukijan paikalla? Sä oot ajanut itsekin. Kumpi on mukavampi istua kartalukijan paikalla vaikka olla kuljettaja? No kyllä, kartalukijan paikalla on mukava istua. Tämä on nuottikisa. Pidätkö itse näistä reenatuista kilpailuista nuoteista ajettaessa? Kyllä, ne on ihan mukavia. Tämä teidän ralliautonne on semmoinen hyvin tyypillinen auto suomalaisessa rallikartassa. Audi Coupé Quattro on A-ryhmän viritteinen auto, jota näkee näissä kilpailuissa hyvin paljon. Mikäs Jari sinut on saanut valitsemaan juuri tämän autotyypin? No näin leikillisessä on köyhyys. Mutta tosiasiahan on se, että tää on aika kallis auto ostaa, mutta älyttömän halpa pitää yllä, koska siinä on kustannukset jumalattoman paljon pienempiä kuin jonkun Lansioiden ja näiden. Eli tällä pystyy köyhäkin mies harrastamaan. Mistä sä oot tämän Audi hankkinut? No Saarenpään Esa luopui tästä autosta, kun Esalle tuli tuo uusi Audi 90, niin me tehtiin tuossa 1,5 vuotta sitten Esan kanssa tästä kauppaa. Ja Esahan voitti tällä toissa vuonna niin SM-pronssia, että auto on ihan hyvä kyllä. Mitkäs tämän auton parhaat puolet? Onko tämä tehokas vai mikä on se, mikä tekee tästä mieluisa? No eihän tää tehokas oohan tää nyt jälkeen jäänyt jo näistä hommista, että tää on lähemmäs 200 heppanen, mutta tää varmuus ja sitten tämän ajo-ominaisuudet, alustarakenteet ja kaikki. Tää on vähän niin kuin rautatiekiskoon olisi riuvattu pyörät alle ja lähdetty päästämään. Tää on vähän semmonen. Auto on kestävä ja luotettava. Todella sit. Audi Coupé Quattron konehuoneessa tuntuu olevan mukavasti tilaa erilaisille huoltotoimillekin kilpailun kestäessä. Kertoisitko Jari lyhyesti, mitä täällä pellin alla on? No tää on kerrottu aika nopeasti tästä Audista. Täällähän on 5-sylinterinen kone, joka on varustettu polttoaineen suihkutuksella. Eli tässä nähdään tää ruiskutussysteemit, kaikki täydellisenä. Ja johonka kuuluu ohjaustehostimet. Ja kaikki, mitä siviiliautossakin löytyy, eli jarrutehostin, syylärit ja paineentasaus syyläriin ja kaikki, mitä vain voi olla. Jakajat ynnä muut. Eli täällä ei ole mitään ihmeellistä turbotekniikkaa eikä elektroniikkaa, vaan tämä on varsin simppeli täältä konehuoneesta. No juu, tätä esitellessä tulee kyllä ikävä, kun ei ole paljon kerrottavaa, mutta tämä on tosi simppeli ja yksinkertainen, mutta varmarakenteinen auto. Ja näin sitten Jari Länsisaari ja Jaakko Saari tulivat autolla ja juuri kun pojat pääsivät peliään kehumasta, niin vajaa 3 vuotta, joka on ralliauton moottorille erittäin pitkä, vajaa 3 vuotta ajettu moottori kyllästyi ja kiertokanki tuli lohkon kyljestä ulos, öljyt valuivat kuumalle pakosarjalle ja tässä näemme rallitellekin harvinaista hurjaa liekehdintää. Se näytti vaan, oli tules koko ajan. Mä otan, mitä nyt kun alkas sulamahan maali. Kato jalkatilasta. Mä nyt tuloa makkaraa koko ajan nostella, mutta ei tajunnut pysähtyä. Maalihin vaivat auto. Kanki kyljestä läpi. Se heitti öljyt sinne alhaan ja sytytti palamaan öljyt. Hyvä kun saatiin se tuolla sammukin, tuossa oli öljyys koko. Se palo kato oikein tosissaan liekissä tuolla, mutta kan sammutti ja antoi se rauhoittua. Päästiin, missä on tää 4 kilometriä. Ja näin sirkus jatkui. Jussi Mäkynen ja Hannu Mäkynen, veljekset, jotka asuvat Vantaalla, mutta ovat vaasalaisia syntyjään, eli lähestulkoon kotiteillä, liikkeellä A-ryhmän erittäin voimakkaalla, vain takavetoisella Sierra Cosworthilla, joka oli tehdä tuosta iloisen kuperkeikan. Jussi ja Hannu Mäkinen, toimitusjohtajia kumpikin ammatiltaan, ovat aina todenneet, että ralliautoilu sopii heille hyvin vastapainoksi raskaalle työlle ja 31. sija avaus EK:lla. Saku Vierimaa ja Jakke Honkanen ja Lancia Delta Integrale ja meno oli alusta saakka Sakulla jälleen tuttua. Rovaniemellä auto hieman vikuroi, mutta nyt Saku oli ottanut sitten lusikan kauniiseen käteensä. Tosin vikurointia löytyi vieläkin ihan kotitarpeiksi. 7. tällä ensimmäisellä erikoiskokeella aika 4.28 ja kuten todettua Jakke Honkanen nuottipuolella kartan lukija. Aurinkolasit ovat hyvin tarpeelliset näin kauniissa kevätsäässä, kun Mika Kelkkanen, joka on vaihtanut takavetoisen Toyotansa etuvetoiseen Opel Kadett GSI:hin, Jarmo Mokkilan kanssa olivat jo vauhdissa, ovissa numerot 26, 38. tällä erikoiskokeella ja 4.54 aika.
Vielä kerran katsojille kerrottakoon, että autojen ovissa on koko sarjan samat numerot, mutta kuljettajien nimenomaisesta pyynnöstä viime vuoden malliin edelleen kuitenkin lähtöjärjestys arvotaan, joten nämä ovinumerot saattavat tulla nyt sitten aivan missä järjestyksessä hyvänsä, kuten tässä Teemu Tahko numerolla 17, Jarmo Vehkakoski kartturinaan, nelivetoinen G-ahtimella varustettu VV Golf heillä ajokkinaan, auto, johon tämän miljoonarallin puitteissa ja näiden ohjelmien puitteissa tullaan myöhemmin tutustumaan. Autosta puuttuu kosolti vielä A-ryhmän viritysosia, silti se liikkuu hyvin 15 ajalla 4.37. Finnish Junior rallitiimin Mika Nousiainen puolestaan kilpailunumerolla 50 Seppo Mustoselta hankittu Lancia Delta Integraali ajokkinaan ja Hannu Sorvari kokeneena kartanlukijana vieressä. Ja Mika Nousiainenhan kuuluu myöskin lääkintöhallituksen No Smoking and No Drinkin joukkoihin rata-autoilija Janina Österholmin ohella. Jorma Aaltonen ja Heikki Oja numerolla 45 ajoivat viime vuonna jo avauskaudella osittaisen sarjan N-ryhmän Lancialla silloinkin, kuten nytkin. Sija on 40 ajalla 4.55 tällä erikoiskokeella. Jorma Aaltonen kuuluu niihin autourheilun tiukkoihin, laajan harrastuspiirin miehiin, joiden mielestä miljoonaralli on oiva media näkyä ulospäin ja ajaa kilpaa. Jarmo Mikkonen, viime vuoden sarjan 9. on Erkki Vuopalan kanssa ollut hieman onnahtelevalla mielellä alkusarjasta. Ajo ei ole suinkaan vastannut Jampan taitoja. 40. avauserikoiskokeella ja tämä repsahtanut puskuri varmasti kertoo, että Jampalle ja Erkille on jotain tapahtunut aivan tuolla erikoiskokeen alkukilometreillä. Potentiaalia löytyy Jarmo Mikkoselta, kunhan mies vaan saa itsensä vanhaan tuttuun vauhtiin. Ja kuten näemme, Lancia on yksi suosituimpia ralliteiden menijöitä tänä päivänä. N- ja A-ryhmän vireisenä Pekka Lehtinen Veikko Alanderin kanssa ajaa N-ryhmän vireisellä Lancia HF:llä, jonka integraaleen erottaa parhaiten siitä, että HF:n korista puuttuu nuo lokasuojien kylkipullistumat. Siinä paras tuntomerkki, kun haluaa HF:n ja integraalen erottaa. 4.58 ja 41. EK1. Kimmo Jalava ja Erkki Pakkanen ovat liikkeellä sitten puolestaan A-ryhmän vireisellä Lancia Integraalella, jossa nyt sitten nuo äsken mainitut kylkipullistuvat näkymät valsin selvästi. 15 tällä ensimmäisellä erikoiskokeella. Rovaniemellähän Kimmo Jalava joutui lansioineen syöksymään hankkeen syystä tai toisesta. Nyt jo sitten ehdittiin ehjällä ajolla maaliin saakka. Ari Könönen ja Tapio Eertovaara, kokeneita kilpailijoita kummatkin, ajavat tätä sarjaa N-ryhmän Lancia Delta Integraalella ja Ari Könönen on todella hyvä kuljettaja ja Tapio Eertovaara puolestaan erikoisen kokenut ja pitkän uran omaava kartanlukija. 4.51 aika ensimmäisellä EK:lla ja 35. tila. Mika Möykky vauhdissa, Juha Heikkilä kartanlukijanaan, kauhajokelaiskuljettaja, joka viime vuonna sijoittui junioreiden rallin SM-sarjassa erinomaisesti pronssille. Silloin ajokkina oli A-ryhmän Audi, jonka Mika on vaihtanut tähän N-ryhmän 16-venttiilisellä koneella varustettuun Lancia Delta Integraaleen. Mika Möykky edustaa nuoria lupaavia kuljettajia, jotka hakevat kovuutta yleiseen luokkaan miljoonarallista. Risto Burillahan tätä kovuutta jo riittää vuosien kovan praktiikan jälkeen. Jyrki Stenroos on uskollisesti pysynyt kartturin paikalla ja parivaljakko isolla Audillaan liikkeellä. 15 avauserikoiskokeella aika 4.37 ja auton alusta näyttää olevan erikoisen hyvässä vireessä. Hypyt sujuvat täysin eleettömästi moneen kanssakilpailijan verrattuna. VV Audi-tiimin jäseniä. Ja Mikael Sundström, jolla Rovaniemellä vetoakseli teki tepposet ja mies putosi pois kärkikahinoista, päätti Juha Revon kanssa näyttää kaapipaikan heti kättelyssä täällä Kristiinan kaupungissa. Sievä jarrutus tuohon nypyille ja keltainen Mazda menee kuin hiipimällä niistä yli.
Mikko Sundströmin ajossa oli alusta saakka määrätietoinen niin sanottu tappamisen meininki. Pohjat EK1 ajalla 4.22. Jouko Puhakka Keijo Eerolan kanssa Blue Rose-tiimin Audilla numero 12 ovessaan ovat aloittaneet myöskin sarjan todella hyvin. Ja Jouko Puhakalla tuntuu olevan heti yleisen luokan ja nimenomaan tämän A-ryhmän ja miljoonarallin ote hallussa. Ja hypyt olivat todella valtavia ja ojanpenkka pöllysi. Se ei kuitenkaan häirinnyt Jouko Puhakkaa tippaakaan, joka on tottunut voimakkaisiin nopeisiin autoihin. 5. avaus EK:lla ajalla 4.27. Lasse Lampi ja Pentti Kuukkala Mitsubisheineen A-ryhmän vireessä jäivät yhden vaivaisen sekunnin Sebastian Lindholmille Rovaniemen osakilpailun voitosta ja nätisti Mitsubishi hyppii erikoiskokeella 3. heti avauksessa 4.24 aika ja Lasse Lampi jälleen Kristiinakaupungissakin voittokahinoissa mukana. Välillä tie meinasi vähän jäädä kapeaksi. Jyrki Kujala ja Pertti Kyllönen numerolla 41 ovat jälleen tämän sarjan uusia osallistujia ja nyt tähän hyppyrille kyllä meinasi tulla todella tiukka paikka. Auto oli jo varmasti pari sekunnin verran käsistäkin pois. Kuitenkin 33. ajalla 4.49. Juha Miettinen ei ole tottunut nostelemaan kaasua turhaan. Nyt tuli pieni fipa, mutta huomaatteko aivan taidokasta auton käsittelyä. Jo vauhdista pakki päälle ja sitten toisinpäin. Ilkka Riipinen lukee nuotin niin kuin ei mitään olisi tapahtunutkaan. Ja Juha Miettinen, joka yleensä ei puhu tavuakaan liikaa, vaan ajaa todella kovaa, sanoi varmasti nyt sitten yhden ylimääräisen tavun harmistuneena tuohon paikkaan. Pyörähdyksestä huolimatta takavetoisella Sierra Cosworthilla 20. avauserikoiskokeella aika 4.39. Tikkurilan rallycross-virtuosilla vauhtia riittää. Ja tässä vielä Juha Miettisen ja Ilkka Riipisen harmittava spinnaus uudelleen. Ja samalla näette kuinka peruutusvaihde isketään vauhdista pesään. Ukko, unohda se vanha. Me pannaan tähän kunnon jiteovi puukeskuksesta. Valitse tästä. No, joko sä päätit? Älä ota paineita. Nopeaa, puhdasta kiiltoa myös autoaan arvostavalle. Pesty pinta pitää hintansa. Kesoil kauppiaat. Kukahan mahtaa? Sinä ajelet koko ajan tänne reunan alle. Kumpikohan sinä Ei, kun auto lähti päällä. Kyllä on surkeita. Seis. No niin, ja nyt lasketaan palikat. Yleisö oli todella runsaasti paikalla jo tällä erikoiskoe ykkösellä, joka jatkui vauhdikkaana ja tällä kertaa N-ryhmän autolla esitteli vauhtiaan nuori todella suurlupaus Tommi Mäkinen kilpailunumerolla 19 ja kuten ennenkin on todettu, Timo Salosen kanssa maailmanmestaruuteen ajanut Seppo Harjanne kartanlukijanaan, tosin tässä oli kaksikolle kyllä tulla tosi kökkäre. 5. sija hurjista hypyistä huolimatta Tommi Mäkiselle EK1 ja hyvä aika 4.27 ja samalla todistus siitä, että N-ryhmän autolla ehtii siinä kuin muillakin, kunhan vain pitää tallan lattiassa. Kari Alirantala ja Petri Vihavainen luottavat sitten puolestaan Toyotan N-ryhmän viritteiseen autoon. Kari Alirantala ajoi myöskin viime vuonna vielä
juniorin SM-sarjassa Mika Möykyn tapaan, mutta on nyt siirtynyt yleiseen luokkaan hakemaan vauhtia ja kovuutta ja mies lukeutuu lupaaviin kuljettajiin. 26. ajalla 4.43. Kauhajoen Esa Saarenpäällä oli kotiteiden kovat paineet ja pohjalaisyleisö odotti häneltä ja Olli Männistöltä supersuoritusta täällä kotiteillä. Ja Esa Saarenpää tuli takuulla niin leveästi ja kaukaa kun tien vaan voi tuolta ojan kautta hakea. Ja Olli Männistö nakutti nuotin tarkasti. 10. avaus erikoiskokeella ajalla 4.33 ja Esa Saarenpäällä hyvä maitti päällä. Eija Jurvanen ja Merja Andersson, sarjamme naiskaksikko, tyylittelee Audi Coupé Quattrolla. Autohan on A-ryhmän viritteinen, kuten nämä Coupé Quattrot yleensäkin. Ja Eija Jurvanen on ajanut hyvin tuolla naisten sarjassa ja johtaa sen Suomen mestaruuskilpaa aivan suvereenisti. 43. Miljoonarallin Kristiinankaupungin avaus EK:lla ja kello pysähtyi aikaan 5.02. Sebastian Lindholm avasi tämänvuotisen sarjan Rovaniemen voitolla ja Risto Mannisenmäen kanssa kaksikko tuli suoraan Sisilian auringosta mukaan miljoonaralliin ja taistelemaan tämänkin osakilpailun voitosta. Ja hurjat oli hypyt, kun Sebastian Lindholm tykitti lanssansa hurjaan vauhtiin. Toinen tällä erikoiskokeella vain sekunnin Mikael Sundströmiä hitaampana. Ja Lasse Lahti yhdessä Egil Erikssonin kanssa olivat myöskin lanssialla liikkeellä ja Rovaniemellä miehillä oli todella huonoa tuuria, kun he saivat kanssakilpailijansa kiinni ja siitä sitten ohitusyritystä ei meinannut syntyä millään ja Lahden turkoosista lanssiasta hajosivat maskit, lyhdyt ja öljyn lauduttimet sun muut. Nyt oli auto jälleen kunnossa ja meno EK1 edellytti 26. sijaa. Ja pienellä Uunnu-turbollaan Jouni Pesonen ja Jorma Tikka jälleen liikkeellä. Rovaniemellä tämä kaksikko starttasi reitille ensimmäisenä. Nyt oli arpaonni hieman huonompi, mutta ei huono vieläkään. 50. avaus erikoiskokeella ja aika 23.22 kertoo ehdottomasti siitä, että U-tuuria on tällä ensimmäisellä EK:lla ollut, kun noin 20 minuuttia huonompi aika on parille saatu. Ja Tino Aaltonen, Pekka Paarala, myöskin junioreista yleiseen nousseita kuljettajiamme, ja hekin ovat ennakkoluulottomasti lähteneet miljoonaralliin mukaan, ja tätähän ovat kaikki autourheilun ystävät riemulla tervehtineet. Tino ja Pekka ajavat 1600 Toyota Corollalla, joka on A-ryhmäläinen, pelkästään takavetoinen, erittäin hyvä ajettava, ja tällä erikoiskokeella Tino kaasutteli 38. Jorma Grönholm ja Jouko Väänänen ja Pekka Kanervan tyyliin nelivetoisella Sierra 4x4, jonka moottori Cosworthista poiketen on ilman turboahdinta oleva V6 ja autossa on erittäin komea ääni. Autourheilun ystävät tykkäävät tämän auton mahtavasta mylvimisestä. Jorka Grönholm ei ole niitä pienimpiä poikia kooltaan, todella lupsakka veikko ja tällä erikoiskokeella 35. Esko Määttänen Marjut Petäjäahon kanssa oli vaihtanut Rovaniemellä käytössä olleen Lancian jälleen tuttuun Opel Mantaan, jolla Esko jyräsi jo varman päälle viime vuonnakin miljoonarallin läpi ja nyt oli jälleen sitten Opel Manta päässyt tosi toimiin. Esko avasikin todella hyvin kaksivetoisella autolla 41. aika 4.58. Kumikauppias Lopelta mies ammatiltaan. Petri Viitala, joka on etuvetoisella golfillaan VV Audi-tiimin väreissä esittänyt koko vuoden todella hyviä otteita, jatkoi niitä myöskin Kristiinankaupungin avauskilpailussa. 2 litran Volkswagen Golf on vain etuvetoinen, Jari Elonen lukee nuotteja ja hyvä sijoitus 12, aika 4.35. Raimo Hietasella on niin ikään etuvetoinen ajokki allaan. Suomen ralliteillä harvemmin nähty Ford Escort RS Turbo on A-ryhmän ajoneuvo ja todellakin etuvetoinen. Tällä ensimmäisellä erikoiskokeella Raimo Hietaselta oli
nuottikuulokkeista, paristo tyhjänä, ja hän ei kuullut sanaakaan Pentti Airitsalon lukemista nuoteista, ja tämähän tietenkin häiritsi kovasti suoritusta. 47. ajalla 5.23 EK1. Pekka Rantakari Jaana Hännisen kanssa, ja auto on sieltä kauneimmasta päästä. A-ryhmän Toyota Celica GT4 numero 11 ovissaan viime vuoden sarjasijoitusten mukaan, mutta vielä ei ole Rantakari päässyt tällä kaudella miljoonarallissa siihen vauhtiin, mitä rallin ystävät odottavat. Avauserikoiskokeella 20. aika 4.39. Ja Teijo Lahti Jussi Aariaisen kanssa vauhdissa myöskin etuvetoautolla. Pieni, mutta pippurinen Citroen AX Sport, ja kuten Rovaniemen osakilpailussa saatoimme todeta, iso S koristaa konepelliä ja mahtavasti heittelehtii Teijo Lahden Citroen tuosta pompusta. Ja tämä iso S tarkoittaa sitä, että sosiaali- ja terveysministeriö on yhteistyössä Teijo Lahden ja Jussi Aariaisen ralliprojektien kanssa. Ja tässä vielä hidastuksena, kun Citroen on aivan viittä vaille mennä nokan kautta ympäri, mutta Teijo Lahti saa kuin saakin pideltyä etuvetoisen autonsa vielä hallinnassa. Hurjan näköisiä hyppyjä kaiken kaikkiaan tällä EK1. Kari Eloranta ja Toni Jalovaara liikkuvat yleensä erittäin kauniisti maalatulla nelivetoisella pienellä Subaru Justilla, mutta samaan aikaan ollut autonäyttely Helsingissä esti auton mukanaolon tässä osakilpailussa, ja näin kaksikko turvautui lainattuun Volkswagen Golfiin, joka on N-ryhmän vireessä 45. EK1 ajalla 5.05. Ja Seppo Mustonen ja Jarmo Törmälä, kova kaksikko Joensuusta, ja numero 36. Tällä parivaljakolla riittää kokemusta vaikka muille jakaa, mutta jostain ihmeen kumman syystä Seppo Mustonen ei ole päässyt tälläkään kaudella vielä vauhtiin. Viime vuonna kauden avaus oli aivan yhtä tuskallista. 31. sija EK1 on kiistämättä alle Seppo Mustosen taitoja. Arto Kumpumäki ja Jorma Körkkö sen sijaan ovat koko alkuvuoden ajaneet mainiosti N-ryhmän vireessä olevalla Mitsubisilla Tommi Mäkisen tapaan. Parin matkanteko on maistunut makealta, ja SM-rallisarjassa N-ryhmää he johtavat täysin maksimipisteen. Alusta toimii todella hyvin, vaikka tie meinaa hieman jäädäkin kapeaksi. Tuon hypyn jälkeen paikka oli todella paha, ja Arto Kumpumäkikin N-ryhmän vireessä olevalla autollaan erinomaisesti 13. EK1. Bror Danielsson Ruotsista Sven-Olof Kvarnlöf kartanlukijanaan ja ajokkina Mikael Suströmin tapaan A-ryhmän Mazda. EK1 myöskin 13, ja Bror Danielsson alkaa pikkuhiljaa päästä suomalaisvauhtiin mukaan. Rovaniemen aloitus oli miehelle hieman vaisu, mutta koko ajan paranee, vaikka EK1 olikin etupuskuri saanut siipeensä. Markku Väätäjä ja Jussi Oinas joutuivat keskeyttämään Rovaniemen avaus EK:n aivan viittä vaille ennen loppua moottorin tuhouduttua, ja sama kohtalo odotti Väätäjää myöskin tässä kilpailussa, ja Perämeren lohenkasvattajalla huono tuuri jatkuu. Viime tingassa autoon hankittu N-ryhmän vireinen moottori ei leikkiä kestänyt, ja erikoiskoe ykkösen jälkeen Väätäjä heitti pyyhkeen kehään. Kai Granroth ja Esko Simonaho ovat nopea rovaniemeläiskaksikko. Kai Granrothille Esko Simonaho ja huoltomiehet panivat kolehdin pystyyn ja maksoivat miljoonarallin ilmoittautumismaksun. Ja tällä kaksikolla nopeutta riittää. Heillä on myöskin erinomainen auto, mutta tässä osakilpailussa turbon akseli katkesi ja Kai Granroth joutui heittämään leikin kesken myöskin alkuvaiheessa. Seppo ja Juha Aavikko ovat veljekset Mynämäeltä, jotka saavuttivat Rovaniemellä yleisön suosion paitsi hienon ajonsa lisäksi sillä, että he jakoivat peräti 100 rannekelloa paikalla olleelle yleisölle lähtöalueella. Ajavat N-ryhmän 16-venttiilisellä Lancia Integraalella ja avauserikoiskokeella Kristiinassa 49.
jotakin häiriötä tuntuu olevan, auto ei mene mihinkään ja myöhemmin se paljastui vetoakselin paikaltaan lähtemiseksi. Timo Heinonen ja Hannu Rinne liikkeellä Audi 200 Quattrolla ja Timo Heinonen parantaa myöskin koko ajan, vaikka ensimmäinen erikoiskoe ei vielä sitä välttämättä kertonutkaan. Täysin valkoinen Audi on saanut pikkuhiljaa myöskin väriä ja tutut Audi Motorsportin raidat koristavat hyvinkääläisen autokauppiaan Audin pintoja 26. tällä EK:lla. Jari Latvala ja Lasse Hirvijärvi muutamien muiden pohjalaiskuljettajien tapaan saivat kovat ennakkopaineet päälleen, kun kotiyleisö odotti huimia suorituksia, suorastaan vaati niitä. Töysäläinen konekauppias sujutteli isolla Audi 200 Turbollaan tällä EK:lla 18 tilalle. Ja kuten todettua, Lasse Hirvijärvi myyntiedustaja ammatiltaan hoitaa nuottipuolta. Simo Seppälä ja Ossi Seppälä ovat veljekset numero 28 ovessaan ja tämä kaksikko on ollut mukana myöskin avauskaudella Miljoonarallissa, niin myöskin tällä toisella kaudella ja radioantenni Lancian takanurkassa tuntuu saaneen tarpeekseen tästä leikistä. Muuten auto on hyvin siistin näköinen ja A-ryhmän pelillä Seppälän veljekset avauspätkällä 20. Ja tässä hieman sisäkuvaa ja samalla 12 ensimmäistä erikoiskoe ykköseltä. Tähän saakka Mercedes-Benz on ylittänyt sille asetetut vaatimukset. Nyt olemme ylpeitä voidessamme alittaa ne. Ensin bensiinikäyttöisiin Mercedes-Benzeihin tuli katalysaattori vakiovarusteeksi. Sitten Mercedes-Benz pudotti dieselin hiukkaspäästöjä 40% kehittämällä etukammiotekniikkaa. Nyt dieseliin on saatavana myös tehokas, kaasupäästöjä alentava takaisinkierrätysjärjestelmä. Se tekee Mercedes-Benz dieselistä vielä puhtaamman kuin voimaan tulevat päästönormit edellyttävät. Sillä autoileva maailma tarvitsee esikuvia. Erikoiskoe 2 jatkoi Kristiinan kaupungin miljoonarallia ja mikä parasta, aivan huikaisevassa kevään ylivoimaisesti kauneimmassa säässä. Tältä erikoiskokeelta saimme myöskin kilpailijoiden tutkanopeuksia ja ensimmäisenä täräytti tutkaan Antero Laine yhdessä Risto Virtasen kanssa. Todella tyylikästä menoa ja tutka näytti vauhtia 126 kilometriä tunnissa. Kerrottakoon, että pian näiden kuvien jälkeen Antero Laine keskeytti hänelle harvinaiseen ulosajoon. Ari Mökkönen Arto Kapasen kanssa on huimia poikia ja kuten tästäkin ajotyylistä näemme, herrat eivät pahemmin nostele, vaan loppuun saakka jyrätään aivan täyttä. Ja Ari Mökkönen ei ole niitä miehiä, joka kuluttaa jarrupaloja. Meno on rajua ja yritystä riittää. Joni Sanjääns, sarja osaltasi on lähtenyt mainiosti käyntiin ja nyt ollaan Kristiinan kaupungissa. Asettaako kotikilpailu erityispaineita? Totta kai aina kotikilpailut asettaa ylimääräisiä paineita. Millä lailla olet valmistautunut tähän alkavaan miljoonasarjaan? Kausi kaiken kaikkiaan on osaltasi lähtenyt räväkästi matkaan aivan uudella tavalla aikaisempiin vuosiin verrattuna. Mikä on menestyksesi salaisuus näin alkuvuodesta? No, mulla on hyvä kartturi ja sitten mulla on hyvä auto. Entä mitenkäs aiot jatkaa tästä eteenpäin? Tuleeko ulkomaisia kilpailuja? Laajennatko yleensä miljoonarallista kauemmaksi? No, kyllä meillä on tarkoitus kyllä laajentaa, mutta katsotaan nyt miten menee. Saku Vierimaa, toimiiko auto nyt soralla paremmin kuin aiemmin?
Kyllä täytyy sanoa, että kyllä me ollaan sora-alusta saatu nyt kohdalle ja palattu tehtaan antamiin arvoihin, eli meillä oli pikkasen vaikeaa, kun lähdimme itse keksimään oikoteita näihin hommiin, mutta kyllä nyt kaikki on ok. Ajoit monta kilpailua ulkomailla N-ryhmän viritteisellä autolla erilaisilla tiepinnoilla. Onko vaikeaa jälleen palata oman auton sarviin ja tutuille suomalaisteille? Kyllä täytyy sanoa, että on kiva käydä katsomassa asfalttia, mutta yhtä kivaa myös palata takaisin. Eli kyllä oman auton sarviin pääseminen on sama kuin pitkän reissun jälkeen pääseminen omaan sänkyyn. Entäpä tämänvuotinen sarjasijoitus? Viimevuotinen oli aivan mainio. Onko tänä vuonna vastaavan saavuttaminen vaikeampaa? Kyllä täytyy sanoa, että tänä päivänä kaverit harjoittelee kalustoon parempaa ja muutenkin tuntuu, että sinne 2 ja 30 kärkeen on enemmän tungosta kuin ennen. Että kyllä tänä päivänä niin 10 joukkoon ajaminen jo alkaa olla ihan kova tulos. Siinä Jonni Sanjärsin ja Saku Vierimaan mietteitä, ja Jonni Sanjärsille kohtalo oli hieman Antero Laineen kaltainen. Auto teki 2 komeaa volttia keskellä tietä tällä erikoiskoe kakkosella. Sen sijaan Saku Vierimaa jatkoi loppuun saakka kärkitaistoissa. Mika Nousiainen ja Hannu Sorvari noteerasivat tutkaan A-ryhmän lanssiallaan 130 kilometrin tuntivauhdilla. Mika Möykky, sinä sijoituit viime vuonna ralli junioreiden SM-sarjassa 3, mikä oli hieno suoritus. Nyt olet mukana ensimmäistä kautta yleisessä luokassa ja miljoonarallissa. Onko yleisen luokan vauhti rajumpaa? No pikkusen se on, mutta ei mahdotonta. Pystyykö sen tavoittamaan normaalilla keinoilla? No kyllä, kovalla harjoittelulla se tulee olemaan se vauhti sellaista, kun yleisen kärki on. Miten sä ajat nyt N-ryhmän autolla, aiemmin sulla oli A-ryhmäläinen. Onko näissä autoissa isoja eroja? No sen verran on eroja, että N-ryhmän autolla hiukan pitää ajella tarkemmin, että A-ryhmän auto kestää enemmän tällaisia ajolinjoja ja tällaisia. Että siinä mielessä siinä on vähän eroa. Oletko asettanut itsellesi mitään erityistavoitetta tähän historiasi ensimmäiseen miljoonarallisarjaan? No sen verran, että yritetään mahdollisimman korkealle vain sijoittua ja katsotaan kuinka N-ryhmäläiset menee ja yritetään olla siellä kärjessä mukana. Siinä nuoren Mika Möykyn mietteitä, ja Risto Buri tuli sitten jälleen Möykyn takaa ja antoi hieman vanhan näytteellä oppitunnin myös siitä, miten ei saa ajaa. Tuohon syntyi pieni paniikkijarrutus ja siihen sitten heti pussi mutkaan ihanne ajolinjasta ulkona. Ja Risto Burilla on myöskin ollut lieviä käynnistysvaikeuksia tässä sarjassa. Mikko Sundström sen sijaan ei sääli ketään silloin, kun hänen autonsa toimii. 133 kilometriä tunnissa vauhtia ja pohjat myöskin erikoiskoe kakkoselle. Tosin hyvin niukat, mutta kuitenkin. Jouko Puhakka ja Keksa Eerola ottivat vauhtia tutkaan 118 kilometrin tuntinopeuden verran, ja iso 200 Quattro istuu hyvin Joken käteen. Mieshän on tottunut isoja B-ryhmäläisiä ajamaan, ja auton ulkomitat eivät hänen ajosuoritustaan millään lailla häiritse. Lasse Lampi ja Pentti Kuukkala oli se kaksikko, joka oli päättänyt pistää Mikael Sundströmin ja kumppanit todella koville. Vain 1 kilometri tunnissa hiljempaa kulki Mitsu tutkaan, ja Lasse Lampi koko aika kärjessä mukana penisiliini kuuristaan huolimatta. Kuumetauti vaivasi hieman suoraan ulkomailta Kristiinaan saapunutta Lasse Lampea. Juha Miettinen ja Ilkka Riipinen olivat myöskin toipuneet ensimmäisen erikoiskokeen spagaateista, tai paremminkin tuollaisesta piruetista, ja 126 kilometriä tunnissa oli Cosworthin tutkanopeus. Tommi Mäkinen ja Seppo Harjanne N-ryhmän Mitsubishillaan aivan samoja kyytejä, 128 kilometriä tunnissa, ja N-ryhmän Mitsubishilla Tommi Mäkinen ja Seppo Harjanne mahtavasti yleiskilpailun vauhdissa mukana. Ja näin tulee sitten Esa Saarenpää. Yritystä on todella hurjasti, tehoalivoima hieman vaivaa. Se näkyy myöskin tutkanopeudesta, mutta Esan motto on se, että mikä tehoissa hävitään, se hanskalla paikataan, ja sen kyllä näkee ajotyylistäkin. Tie ei meinaa aina riittää. Sebastian Lindholm, onko sarjajohtajalla paineita ajettaessa toista osakilpailua? En mä näin sanoisi, kyllä mä uskon, että ne on muilla, koska se on tärkeää, että eka osakilpailussa tuli hyvät pisteet ja täällä yritetään jatkaa samaa sarjaa. Entäpä tämä sorakeli? Pitkään on ajettu talvirenkailla, olet ajanut myös asfalttirenkailla ulkomailla. Nyt ollaan suomalaisella soralla. Oliko tottumisvaikeuksia? No en mä sitä sanoisi, kyllähän tässä sorakeli on muutenkin totuttu ajamaan sille. Ja tietysti
tiet tulee olemaan varmaan aika huonossa kunnossa. On pikkuteitä ja pehmeitä teitä, että ne menee kyllä huonon kuntoon. Johdit viime vuonna tätä sarjaa pitkään. Onko johtoaseman pitäminen sarjassa tänä vuonna vielä vaikeampaa? Tietysti se on aina vaikeampaa, mutta täytyy yrittää ja kyllä mä uskon, että meillä on kaikki mahdollisuudet siihen. Esko Määttänen, ajat kardaanivetoisella autolla. Joudutko antamaan paljon tasoitusta näille nelivetohirmuille? No tietysti sekä vetäväisissä pyörissä että tehoissa sitten joudun aika paljon, että noin puolet vähemmän molempia. Sinä lukeudut myöskin autourheilun varsinaisiin harrastajiin ja nautit ilmeisesti tästä harrastuksesta. Onko tämä vastapainoa työllä? Tämä on todella hieno vastapaino työlle ja toisaalta sitten tässä pystyy hyödyntämään kokemuksia ja tietoa, mitä täällä saa kilpailutilanteessa niin omassa työssäni. Entäpä tulossa tavoitteesi? Mihinkä olet asettanut tavoitteen? Oletko toista kautta miljoonarallissa mukana? No näiden vastaavanlaisten autojen joukossa niin pyrin parantamaan viimevuotista sijoitusta. Eli kaksivetosten ja ilman turboa olevissa autoissa, niin niissä kammotellaan tosissaan. Ja Petri Viitala Jari Elosen kanssa tulivat golfilla seuraavaksi 127 kilometriä tunnissa tutkaan. Ja kuten tarkimmat katsojat huomasivat, takapyörät lakkasivat yhtäkkiä VV-golfista pyörimästä. Ja se tarkoittaa sitä, että Petri Viitala silloin painaa jarrua samalla, kun hän painaa kaasua. Ja takapyörät lukkiutuvat, auto saadaan nelipyörä luisuun. Arto Kumpumäen autossa on vastaavasti sitten kaikki pyörät ohjaavat. Aina sekään ei tunnu riittävän. Siinä oli tie jäädä hyvinkin kapeaksi, mutta Arto hallitsi autonsa kuitenkin ja meno jatkui. Bror Danielsson ja 125 kilometriä tunnissa tutkaan. Ruotsalaisveikko alkaa Mazdallaan vähitellen päästä miljoonarallin tuonesta kiinni. Ja lunastamaan myöskin puheitaan, sillä hän on uhannut viedä täältä Lahden taakse Aimo Tukun miljoonarallin palkintosummasta. Simo Seppälä, onko todelliselle autoilun harrastajalle, kuten sinä, tärkeää olla mukana tällaisessa ralliautoilun miljoonasarjassa? No kyllä se on aika tärkeää olla mukana tämmöisessä, missä on mahtava julkisuus. Niin. Se on kaikki hyödyksi? Se on kaikki hyödyksi. Millä lailla asetat tulostavoitteen itsellesi näiden kovien puoliammattilaisten ja isojen tiimien varjossa ja mukana? No mä yritän tuohon 15-10 väliin koko sarjassa. Entä muu ohjelmasi tässä tämänkesäisessä rallikuviossa? No Jyväskylän Suurajot ja muut on sitten sen mukaan miltä näyttää. Raha vai menestyspuolella? Raha ja menestys molemmissa. Ja tässä sitten erikoiskoe kakkosen lopuksi muutamia tyylinäytteitä siitä, kuinka se voi joskus olla tipalla. Ja samalla näette myöskin tilanteen, kun pari erikoiskoetta Kristiinan kaupungissa oli ajettu. Erikoiskoe kolmonen oli osittain hyvin pitkälle sama loppuosuudeltaan kuin erikoiskoe ykkönenkin, eli juuri tästä siirryttiin takaisin erikoiskoe ykkösen tielle, ajosuunta päinvastainen kuin EK1. Ja tässä sitten ensimmäisen kamerapaikkamme kuvia nyt EK3 viimeisenä. Kari Kiventeellä oli tähän 90 tultaessa lieviä auton hallintaongelmia, mutta terävänä poikana Kari piti pelin näpissä. 6.42 aika ja 7 tällä erikoiskokeilu. Ennen tätä kuvaa edelsi muutaman kilometrin mittainen erittäin kapea ja vaativa tieosuus erikoiskoe kolmosella. Ja siellä oli kiviä hyvin paljon lähellä tietä, teräviä pistokiviä, joita pilkisti sitten myöskin tienpinnassa. Ja
ratamestari Antti Rintakoski oli nähnyt suunnattomasti vaivaa maalatessaan näitä kiviä lähes kaikkia, ainakin vähän keltaisella maalilla, että kilpailijat eivät niihin ainakaan vahingossa ajaisi, vaan nuotituksen aikana pystyisi nämä pahimmat ja vaarallisimmat kivet huomaamaan ja näin sitten myöskin eliminoimaan rengasrikot minimiin. Erittäin hienoa työtä ratamestarilta ja tässä Risto Buri 9. tällä erikoiskokeella, aika 6.44. Mazda Team Finlandin Mikael Sundström oli päättänyt ottaa Rovaniemen takaiskut korkojen kerran takaisin ja Sundström yhdessä Juha Revon kanssa raivosi koko Kristiinan reitin läpi sellaisella vauhdilla, että kellään ei ollut mitään sanomista. Ensimmäinen myöskin tällä erikoiskoe 3 ja pohja-aika luonnollisesti. Jouko Puhakka on päässyt todella hyvään vauhtiin. Mies on miljoonasarjan rahapalkinnoissa vahvasti kiinni, kun 2 osakilpailua on ajettu. Myöskin tämä 3. erikoiskoe sujui hyvin. 6. vaikka hänen autonsa ohjaustehostimen hihna pomppasi pois paikaltaan ja iso Audi oli sen jälkeen todella raskas ajettava. Lasse Lampi ja Pena Kuukkala olivat päättäneet myöskin taistella viimeiseen hengenvetoon saakka ja hyvin homma sujui. 2. erikoiskoe 3. vain sekunnin Sundströmiä takana. Juha Miettinen ja Ilkka Riipinen ja takavetoinen Sierra Cosworth 15. erikoiskoe 3. aika 6.48. Ja Esa Saarenpää jatkoi myöskin mainiota menoaan. Esa hätyyttelee Audillaan koko ajan 10 porukkaa myöskin kesäkeleillä. 11. tällä erikoiskokeella ajalla 6.46. Ja Sebastian Lindholm sujutteli Risto Mannisenmäen kanssa mainiosti 5. tilalle 6.39. Ja 6-vaihteinen A-ryhmän Lancia Integrale liikkui jälleen kerran Bastin käsissä todella mainiosti. Samoin Arto Kumpumäki ja Jorma Körkkö 10. tällä viimeisellä erikoiskokeella aika 6.45. Ja Arto Kumpumäki samoin kuin Tommi Mäkinenkin näyttivät, että N-ryhmän autoilla ehtii aivan kevyesti tässä sarjassa palkinnoille, kunhan miehet vain ottavat homman tosissaan. Brud Danielsson Ruotsi ja erikoiskoe 3. 13. tila. Tässä pieni pysähdys ja töpseli, mutta silti mainiota ajoa naapurimaan miehellä. Kaveri on muuten erittäin pieni kokoinen, sen saattaa jo havaita, kun hän istuu tuolla autonsa ohjauspyörän takana. Vähän päätä näkyy ja penkki on erittäin lähellä ohjauspyörää. Jari Latvala ja Lasse Hirvijärvi tyylikkäästi 90 vasempaan ja 13. sija päätös erikoiskokeella. Ja tässä sitten lopputuloksia. Mikael Sundström voittajana, Lasse Lampi jäi tällä kertaa voitosta 8 sekuntia ja Sebastian Lindholm oli 3. 12 sekuntia Sundströmille jääneen. Saku Vierimaa, Jouko Puhakka, Ari Mökkönen, Tommi Mäkinen, Esa Saarenpää, Arto Kumpumäki, Risto Buri, Kari Kivenne ja Brur Danielsson. Siinä Kristiinan kaupungin 12 kärki. Millä eväillä tämä sitten tästä eteenpäin viedään tämän sarjan voitto? Edellyttääkö se joka kerta ykkössijaa? No ei ehkä ykkössijaa, mutta täytyy hyvä sarja olla ja katsoa kuitenkin, että niin kuin Lasse Lammella ja Basti Lindholmilla on nyt hyvä sarja tähän mennessä, niin täytyy yrittää pitää ne takana joka kerta. Sebastian Lindholm, voitit Rovaniemellä ja täällä Kristiinan kaupungissa tuli nyt 3. sija. Miltä tämä arvelusi mukaan näyttää sinun kokonaissaldoosi tämän vuoden miljoonarallissa? No kyllä, mä uskon, että se oli ihan
tyydyttävästi tämäkin sijoitus vaikuttaa lopputuloksissa. Että mä olin asettanut tavoitteenkin tässä, että 3 joukkoa pitää päästä ja päästiin siihen. Tietysti harmittaa vähän, oltiin niin hyvin siinä toisessa sijassakin kiinni vielä kakkospätkän jälkeen, mutta 3. pätkä oli niin kuin mä pelkäsinkin, että on todella huonossa kunnossa, varsinkin isolla numeroilla. Ja siellä oli todella paljon isoja kiviä ja ehkä tein sen virheen sitten, että liikaa varoin niitä, niin sieltä pääsi muut. Näköjään ei sitä tehnyt, koska ajoi selvästi nopeampaa kuin mitä me ajettiin 3. pätkällä. Nyt on 2 miljoonarallia ajettuna ja molemmilla kerralla toinen yhteissaldo kakkoseksi jäämisessä on -9 sekuntia. Eikö se harmita, kun ei sitä ole sen enempää? Ei, toivottavasti ei tulekaan sen enempää. Seuraavaksi toivottavasti rupesi kääntymään plussan puolelle. Kuinka paljon joutuu vauhtia lisäämään nyt näistä 2 osakilpailusta, että tämä plussaksi muuttuisi ja tulisi se voitto? No joku sen sekunnin sitä pitäisi jostain löytää, mutta noin nopeat tiet tuntuu olevan niin kuin mulla ainakin tällä hetkellä, niin että niissä me jäädään niin enemmän, niin kuin nytkin oli toi 2 semmoista aika nopeata, niin siinä me jäätiin Mikolle semmonen, me jäädettiin jäädä 5 sekuntia ehkä, ja se oli vain 4-5 kilsaa pitkään. Siihen pitäisi jotain lääket löytää. Tässä voittajakolmikko ja samalla pyörii myöskin pistetilanne, kun Rovaniemen ja Kristiinankaupungin miljoonaralli-osakilpailut ovat takana. Lindholm johtaa ja Lampi vain pisteen takana. Esa Saaren